Sellainen. Okei. Jotain näköjään nokkaa se tuossa kerittelee. Tuossa lukee presenikin. Mä... Okei. Tää ei anna niinku mitään chanssei vaihtaa. Okei. Anywho. Hei, itse asiassa. Nyt kun vielä muistan, mulla on väärä luku tuolla. How does one change it? Muistaakseni se on nykyään... Mitä sen luku on nykyään? Kato taas. 119. It's 119. Chris, lopeta. Chris, lopeta. Stop! Toi voi sulkee. Dead Meat, erittäin hyvää päivää. Vähän vaihtelua retkusta. Toi on erikoista kuulla. Vähän vaihtelua retkusta. Hän sä sanoit teidän retkut chatissa. Mä tarvitsen nyt vaihtelua. Hei, Sleikkari aloitti Resident Evil. Tervetuloa takaisin survival horrorin maailmaan. Muistetaan vielä. Toikin laittaa päälle, niin kaikki on avot. Seuraava kysymys. Sitten on hetki, kun mä taas pelasin. Mitä helvettiä mä olin tekemässä? Okei, mä oon niinku tos huoneessa. Tolli hissi. Vaikka ei ole niinku pienintäkään muistikuvaa, mitä oli tekemässä. Pitäisikö mä ottaa noin? Mä nappaan nää herpit messi. Mikä ettei. Haulikos mulla on kutei, pislas mulla on 26. Ei 24, osaan lukea. Laskutaito. Ei oo mun bravuuri. Pitäisikö mun vaan mä kombainaan nää samantia. Ei paljon muuten noita punaisia herbejä oikein näkynyt. Vois mä vaan käyttänyt kaikki. Noin mä voin heittää pois. Katsotaan, mitä kaikkea mut niinku löytyy. Combat knife. Explosive round se on 12. Flame round se 12. Acid ei oli muistaakseni 12. Missä mun räjäytin on? Kyllä se on sen oikea nimi, räjäytin. Missä helvetissä? Tuolla. Ja siinä on 5. Mulla on ihan helvetisti kaiken maailman... Mulla on panoksia ihan perkeleistä. Mikseri, kriini. Mikseri. Kränkki. Pitäisikö mun heittää jotain pois? En mä... Katotaan. Mä en tiedä yhtään, mitä täällä edestä tulee, mut... Oliko tää zombei? Tää on varmaan lukos. Press the button. Tai sitten ovi.
Tää ei oo lukos. Oh god. Hetkonen, mitä? Mikä vittu toi oli? Tuolas. Mä en oo ihan varma mikä toi oli, mut mä en halua olla täällä. Mikä helvetti se oli? Mä en oo, ei tommosia ennen ollu. Get down! Get down! Mitäköhän mut täältä pitäis tehdä? It's a passcode output machine. If I had a... Son of a bitch! Mitäs täällä? Paniikki. Vittu täällä on liikaa jengiä. Mitä vittua? Väistöliike. Holy shit! Et sä nyt tänne jää oveen, hei. Mitä vittuin on jo? Ai niin, täälläkin on niitä. Mitäs mä menen vaan pois? Mä tarvin sen ammo-diski. Mihin mä tarvin sen? Hetkon, älä nyt sano, että mä tarvin sen ammo-diskin. Mä tuhlasin panoksia tuohon. Tää on... Vittu, täällä on zombi! Bitch, please. Onks mun Resident Evil 2 tänään? Mä voisin melkein... loadaa. File. Okei, se ei toimi tolleen. Ammo-diski. Eiks mulla yks semmonen täällä jossain oo? Siinä. Yks ammo-diski. Oranssi kautioni. Mä en kyllä tarvi tota noin. Ihan liikaa tollasii sinivihreitä. Zombipeleissä ja zombeja. Kuka olisi odottanut? What the fuck? I didn't expect that. Voisin ton käyttää. I'm fine. Seuraava kysymys on, haluanko mä koitan niinku miettiä, että haluanko mä tappaa ne vai en. Toisaalta mä pystyn juoksemaan äskenkin niiden ohi tosi helposti. Mitäköhän siellä? Tehdään kurkkaus. Mitä täällä on? A power panel, some areas have not. Will you activate the blackened areas? Mä ehkä tein sen. Sit se... Diski sinne, saadaan koodi. Okei. Pystyks mä vaan... It's a passcode output machine. If I had ammo disk, I could get the code. Okei. Eli tehdään sitten näin. Passcode 03. Genesis 22 jotain. Hetkinen, mut puuttuu yksi koodi. Oh fuck. Onko tämä paha? Hetkinen. Kartta. Okei, tuollakin on ovi. Vittu, liiku! Oi, siinä se ovi oli. Sieltä tuli vittu idiotti kaksikko. Tää näin käpä. Vihulaisia. What the fuck is this? It's a triggering system actually. It's quite big. Cool. Hetkinen. Onks tossa jotain? Ei. Jumalat, kun mä en kuule omia ajatuksia tällä hetkellä. What the fuck? Toi ei oo mitään. Se näyttää, että se vois olla jotain. Power connection switch. The elevator power is off. Will you connect it? Kyllä, kiitos.
The power for the elevator is activated as the power supply and the circuit have been connected. Cool. Sitten. Katsotaas nopeasti, että mitä mun pitää tehdä. Vasemmalle heti oikee vasen. Okei. Okay. Ja tuolla vaan toi ihan peruskierto. Okei. Okay. Okei. Okay. Get ready to run. Yksi tuli ainakin alas. Missä on merkkari, kun mä tarviin sitä? What do I do? Oliks mulla? Mulla on haulikko mies, siis mä saan tapettua sit zombi siihen. Wow. Alkaa näistä asioista vähän niinku loppu. Jyty. No. Mihin vittu se zombi hävisi? There's no reaction, it has no... Enkä mä vittu just... There's a switch, will you push it? Jill! Barry! I was looking for you. Barry! Et sä etsinyt sitä köyttä, Barry? I wanted you to wait for me. Missä on köysi, Barry? Don't screw up again like you did when you dropped that rope. Aivan, Barry. Don't screw up, Barry. Awkward. Ei mitään keskustelua, ne vaan ajo hissillä. Wesker. Fine job, Barry. Just as I thought. I think you should stay away from Barry, Jill. I hear that his wife and two daughters will be in danger if he doesn't do everything I tell him to. You are so cruel. Well, you don't have to worry about anything, because you'll be free from this world very soon, Jill. Why do you have to destroy stars? That's Umbrella's intention. This laboratory has been engaging in dangerous experiments, and recently an accident has occurred. Anyway, this disaster cannot be made public. That's why having stars nosing about is so inconvenient. So you're a slave of Umbrella now, along with these virus monsters. I think you misunderstand me, Jill. To me, the monsters you mention mean nothing. I'm going to burn all of them together with this entire laboratory. I must complete my mission, as ordered by Umbrella. Barry, go up on the ground and wait there. Barry! Miks ne ei vaan ammu tota? Ne on ampunut kaikki muut tähän mennessä. Miks ne ei vaan ammu tota? How come both Umbrella and you can intimidate him by taking his family as hostages? Umbrella? Well, I intimidated him, but it had nothing to do with Umbrella. I just used him for my personal purposes. Though both you and Barry seem to think I was following orders from Umbrella. So you're planning something else? If you succeeded in developing the world's most powerful biological weapon, what would you do? What if you were in charge? You must stop this now. What is cloud gaming? You're a brave girl. But if I were you, I wouldn't give up such a big discovery. You guys are idiots. No one understands its real value. You guys are idiots. All the research? Better yet, I'm going to show you the tyrant. Hey! Hey! Mä en halua tapella senkaan nytte. Mulla ei panoksia. Mulla on aseita. Mulla on vittu 7 kutia haulikossa ja... Sitten mulla on 13 kutia pislas. Ah,
Niiden ensimmäinen versio oli, että sen sydän on ulkopuolella, että sitä on helpompi ampua. Tyrant virus is a super virus, which creates a monster which is much stronger than human beings. Tyrant is the most powerful biological weapon in the world. Kyllä mä enemmän tykkään siitä myöhempien osien Veskeristä. You don't mean you're experimenting on real people. This is really beautiful. All this power will be mine. For the sake of an awful creature? Don't be upset. Mä oon aina miettinyt, että mikä vittu Resident Evil pahiksiin vaivaa. Joka helvetin kerta ne lyö itteensä semmosen vitun piikin kanssa ja sitten niistä tulee hirveet. What was the end game? Mitä vittua te ajattelitte, että teette? Se sydän on siinä. Sitä voi ihan helposti ampua siihen. Jos olisi panoksia. Aha. Come this way. No! Hetkonen, mitä? Wait, what? It can't control what it does. Au! Au! Mistä vittu, eikö mulla aseita? On. Jos mä vittu vaikka saisin nostettua sen jutun. Mikä helvetti tää on? Will you take the lab key? Joo, mikä ettei. Seuraava kysymys. Missä selvetessä tyrantti menee? Ääni kuuluu, mutta ei näy mitään. Ah, siellä se on. It's electronically locked. Ootsä tosissas? Really? Mis vittu mä hukkasin se taas? Okei. Okay. Okei. Okay. Tää on vitu bullshitti. Sit kun täällä vitu chillil kestää... Ei vittu, tää on typerä vitu pomo. Mitä vittu? Sehän lyö tosissaan. Joo. Mä en tiedä miten päin mä oon täällä. Aikooks se niinku kot tippuu? Ai mä oon dangerous, okei. Okay. Ei, pisla käyttöön. Tai sitten ei. Kaksi leffaa oli vahtavia, sitten niistä tuli kaupallista sontaa. Mä oon nähnyt ainoastaan ekan leffa. Wow. Mä en tiedä miten mä just tän tein näillä vittu panoksilla, mutta... Fuck it. It's electronically locked. Täh. It looks like the control device for this room. A door lock device. Unlock the door. Wow. Olisiko mun vaan pitänyt tehdä noin? Näköjään. Whatever. Tossa ei ole mitään. Bearing. Milloin siinä kyllä aikas kuuma tuli? Mun on pitänyt katsoa kaikki Resident Evil -leffat jossain vaiheessa. Voisit vittu vetää maratoni joku viikonloppu. Kaikki R-leffat. Okei, okay, aika laittaa save. Whoop.
muuten magnumipanoksia. Oh. 6 ja 1 varmaan. Voisi tehdä itse asiassa tällä. Magnumin panokset. Mä suosittelen mukavia leffoja kuitenkin. Joo, siis mä en odota niiltä mitään muuta kuin aivotot mättö. Haulikko helvettiin. Bazooka. Itse asiassa tehdään tällä, että Magnum Roundsit. Sitten jotain explosivei. Ja yksi first aid spray. Ja tietenkin se avaimenkin voi aina ottaa messiin. Avain. Lab key. Ja laitetaan save. Missä on mun save? Iguribuna. Vilju just incripple. Kaihan sitä vois. Nope. Laboratory Petri. Niin mä voisin... Tärän napit. Yks panos. No joo. Tämä pois. Pam pam pam. Ba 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 pam pam. Niinkään mä tarvii läbiavainta. No, siellä ovi. Sinne vaan. Sitten mä tarviin se... Käviks mä tossa huoneessa? Oon käynyt. Täällä taitaa olla vielä zombot jäljellä. Ainakin pari. What the sh... It's locked from the inside. Hetkonen, mitä... Aktuaalista paskaa. Not a fan. Mitä helvettiä? Älä nyt sano, että noista tulee vittu poisoni. Ei sentä. Tuolla päässä yksi ovi. Avautuisiko tämä? It's locked. Passcode panel. You've entered the passcode. You've entered the passcode. Oh, mä tarviin vielä toisen jostain. Mä oon muuten vittu nyt ihan hukassa. Okei, tuolla jo. B2. Siellä on ovet kiinni. B1. Mihin vittu mä tarviin tota avainta? Vittu mä olen pihalla nyt, että mitä mun pitää tehdä? Toi oli ainoa paikka, mihin mä oletin, että mun pitäis mennä, oh shit. Aina mä tuhlasin sen yhden kudin. Ammu ohi. Joo, tänne mä voisin vaikka kompaa nää. Yksi slotti lisää. No, liiku! Nothing special. This computer is used to open electronic locks. Will you turn it on? Katsotaan, että jos täältä olisi jotain hyötyä. Toivottavasti mä en unohtanut nyt sieltä alhaalta jotain. Mä olen semmonen tunne, että mä unohdin. Login. Tää oli... I-O-H-N. Enter. Ja A, D, A. On muuten vittu outa näppis. Ei oo ihan vasti. Tai QWERTY se taitaa olla oikee. B2. Mistä mä oon missannut yhden? En mä muista tätä. Ihan sama. Cancel, yes.
yhden M-modiskin mä oon missannut jostain. Mä veikkaan, että siis se on tossa huoneessa. Mun pitää helvetissä mä pääsen sinne huoneeseen. Kuolet sä siihen? Se kuoli siihen. Cool. Mitä vitus mä pääsen tohon huoneeseen? Aaaaaa! Jumalauta. Nyt mä keksin! Se on se yksi huone. Tämä huone. Siinä oli nimittäin toi... mikä vittu toi nyt on? Ilmastointikanava. Toi olisi niinku oikea kohta sille, mut... Ai jumalauta. Jos mä työnnän... Tänne ehkä vähän tänne päin. Noi. Kush. Mahuks mä tästä välistä? Mahu. Ylmaar. Varmaan yhden vielä puolikkaan. Noin. Toi on hyvä. Työnnetään tää ihan tänne. Sitten täältä tämä. Mä aloitan, kun ei tiedä yhtään, että onks toi niinku ok. Anna korvaa, mä en pysty työntää tätä nyt täältä. Jep, en pysty. Tää vielä yks. Sitten mä työnnän tänne. Tää tästä johonkin pois edestä. Anna kuorvaa, mä en enää pääse tohon väliin. Jumalauta. Ja sit mä en pääse tuolta välistä. Fucking hell. This is fucking bullshit. Noi. Tehdään tää sitten hankalalla tavalla. Näin. Katotaan jos tää menis osuus oikeaan kohtaan. Se saattaa olla oikea kohta. Poison gas is escaping. Mitä vittua? Ole nyt hiljaa. Ottaanko mä vielä damagea? Näköjään ota. Jumalauta. Kyllä se on vittu tarkkaa. Itse asiassa sama patoa. En mä ollut sanonut mitään aikaiseksi tossa vielä. Otinko mä väärä save? Mä otin väärä save. Miks mä oon näin saatanan töhö tänään? Oo, käydään kuole. Käydään kuolemassa. Tää taitaa olla just ennen sitä pomoa. Tai ennen kuin mä menin alakertaan. Joo. Loppu häämöttäni niin ei suju. Kuole jo!
Enneks mulla on kautiani? Kautiani. Okei. Okay. Mä oisin voinut äsken pelastaa itteni. Oisin voinut. Esmelle myös erittäin hyvää iltaa. Päivää. Iltaa. Jompikumpi. Oisin voinut itteni pelastaa äsken. You died. Ai saatana, saatana. Ja nyt se oikea save, kiitos. Oi. On niin saatanan tarkkaa toi. Ja todennäköisesti se, siinä on joku ihan vitu yksinkertainen kikka, mut mä en vaan tiedä sitä. Otiks mä? On mulla kaikki. Joo. On. Mikä se yksi zombi tosta tästä käytävältä hävis? Se vaan katosi, se puri mua kerran ja sen jälkeen se lähti menee. Totesi, että fuck that noise. Mä en jaksa täällä enää olla. Se ei siis vittynyt ampuu mua. Tää ei ole hyvä idea. Ohto taas. Nyt mä laitan tän niinku ihan väärää kohtaa. Työnnetään sen nyt vielä kerran. Ihan pohjan. Tiedän ainakin, että se pitää vaan sitten siirtää myöhemmin vielä vähän sen. Olisi kiva, jos tääkin kohta olisi niinku... Tää kamera olisi niinku vähänkään suorassa tässä. Niin sä näkisit, että milloin noi on kohdallaan. Nyt mulla ei mitään tietoa, että onks toi... No alhaalta se ei oo vielä. Ei vittu kierrä se saatana. Vikkaa toi vois olla ihan ok. Nyt tätä... Nyt se ehkä vois olla siinä. Ellei tuu taas, että poison is escaping! Tästä ei. There's an air shaft, will you enter it? Tietenkin. Ruumishuone. Equip. Combine. Tuolla oli jotain. I see your game. Magnum round J. Mahtavaa. Onneks mulla just Magnumi messes vielä? It's a passcode output. If I had a modisk. Kai se on mietitty, että if I had a modisk. Eikä en modisk. I could get the code. Harmi vaan, että mulla ei oo. Mistäs vitosta mä löydän yhden modiski? Oi vittu. Mistäs mä löytäisin yhden? Tätä tässä lukee. It's specially coated and looks important. Master key. Cool. No, nyt tää on auki. Viimeinen M-modiski. Mistäs vitusta se löytyy? Nope. Ne oli kyllä aivan uskomattoman mielenkiintoinen toi tallustelu. Siis aina mikä, mitä mä voin veikata, että se löytyy, niin se on joku jostain täältä. Pakko käydä katto.
Tässä on mun vaan tappaa nää kaikki. Katsotaan, mä oon mun ensimmäistä, jos se... Siis voi ne vittu oikeesti. Ei oo täällä päin. Mitäs täällä oli? Se on kuollu. It shows the power supply status. Aha. Okei, siellä ei ollu mitään. Tää huone. Täällä mulla on jo taisi olla aika kova kiire. Se voisi ehkä jopa täällä olla. Otsepa alas. Really? Olla mulla helaa. Ah, mä oon vielä fine. Okei. Okay. Jää nyt vittu joka kohtaan jumeen. Haluatko sä tulla nyt jumalata alas sieltä? Okei, okay, täällä ei oo mitään. Ei edes speedrun. Vittu... Ei edes speedrun. No ei tietenkään vittu, kun ensimmäistä kertaa pelaa. Tietenkään voi olla speedrun, jos eka kertaa pelaa. Tää tais olla power portin elevatorin sektiveri tästä. Power supply and the circuit happy connection. Olisiko se sitten tämä on? Tämä tässä. It's a triggering system activator. It's quite big. Okay. Mistä vitusta mä löydän sen yhä ammo-diski? Olisikai pitänyt niinku löytyä jo ajat sitten, mut... Nähtävästi ei löydy. Se oli hyvä, että mä tuhlasin panokset täällä. Mitäs muita? Muita huoneita mulla on jo. Varmaan sellaisessa paikassa, että ihan nenä alla näkyvillä. Todennäköisesti. Näin mäkin olettaisin. Voisi katsoa noin vasemman puolen ylä- ja alahuoneen. Siellä oli vasemmassa yläkulmassa. Se myös tarkoittaa sitä, että mä menen tästä. Oletan, että se on mun edessä, jota mä käännyn oikealle. Vittu toi... Tää on niin huvittavaa, kun tuolla on noi kädet edessä. Ja ne hakkaa mikkiä sen. Tämä huono. Mä en muista yhtään, mitä näissä oli. Tiedätkö se tuntee, kun julkaiset 2 fanfiktioa ja... Toivotat 4 kuukauden päästä, että kummankin tarinat on ihan perseestä. Toteat. Tarinat on perseestä, etkä pysty enää muuttamaan sitä hyväksi ilman muuttamalla kaiken. Tai unohdat kertoa täysin jotain. En. En tiedä. Häh? There's... It seems like someone used this recently. Hei, kato. Herbi. Someone used this recently. Ettei. There's a switch. Will you push it? Olisiko tänne piirretty jotain lisää? 3 Apple Man Woman. Joo, ei näköjään ollut. Ah, vittu, mä ajattelin, että joo, tutki roskeista, niin sieltä sä löydät se. Someone used this only recently. Aha. What? Onko sillä jotain väliä? Jos sitä just käytettiin hetkellisesti. Sama tunne kuin väännet tätä biisiä nauhalle ja koko ajan. Teet uusia versioita ennen julkaisee sen, niin...
sitten saan tehtyä siitä mielestä vielä paremmin. Mä en nyt oikein hiffaa. Onks toi jotenkin... Olisiko toi jotain merkitystä? Mango appelsiini jogurtti. Aha, toi ei hyödytä sitten mitään. It seems someone used this only recently. Eikä mulla ole mitään siihen. Okei. Okay. Se oli... Mango appelsiini jogurtti. Tai parasta, että julkaiset väärän version. Se on vaan, sehän vasta hauskaa onkin. Ei oo kyllä itelle kai koskaan käynyt tolleen. Huh. I already have the passcode. Nothing special. Most of them are fiction books. Ah, inkrippone. Ja sama otetaan mukaan. Toi on vasta viikon päälle liittyen. Tyyli puolet chapterista puutteja typoja. Cool. Mistä vitusta? Onko se sitten siellä ylhäällä? Se on pakko olla siellä ylhäällä. Eli se on ruumiissa. Eikö se chap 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 chap? Ei tullut yhtään mielenkiintoista tekstiä mulle. Oh fuck! Täällä on zombie. Heads up! Tuolla oli yksi MO-diski. Sen mä oon muistaakseni ottanut. Mitäs täällä oli? Tukee muista yhtään mitä näissä huoneissa on. Tossa oli ehkä jotain. Mitä tossa lukee? Unfamiliar physics symbols are written here. Missä se merkkari on? Security system. Helicopter port. Executives and government officials only on helicopter port. This restriction may not apply in case of an accident. No one is allowed to enter unless they are attended by a research consultant or security director. All others will be shot on sight. Okay. The elevator stops during emergencies. Visual data room is within the control of Special Research Division Keith Arving. The room manager is designated to have jurisdiction over room usage. Sanitation Division controls the usage of prison. Consultant researchers E. Smith, S. Ross, A. Wesker must be present if virus is used. No one is allowed to enter unless he presents all passcode documents. Passcode documents must be created on the specifically output machines by the chief researcher of each block. Only headquarters supervisor may enter. This restriction may not apply if the consultant researcher has received special instructions. Passcode output. No one is allowed to use the passcode output machine but the chief researchers. Regarding the progress of Tyrant, after the use of T-virus, remaining document is unreadable. Cool. Tätä korjataan, että soitin tai veikkaat, että se osa, mitä ei katso tai vaihda, niin siinä se vika. Onneksi rummussa ei paljon veikkaamista. Onneksi ei. Tekis mieli hommaa sähkörummut tänne. Haluanko mä tehdä sulle fuck it? Pidä tunkis. Mä menen takas alas. Yks meni jotenkin näin. So, were you on drugs or something? Since I believe there is something missing. Just slightly, could you please fix it? Pääsikö mä sen selän takaa? Pääsin. Mun ei pitänyt mennä. No fuck it, käydään eka tuolla. Heittämässä tavaraa pois.
Sitten toinen, mitä mä mietin, että mä voisin mennä käymään siellä B4:ssa taas. Koska... Eli se on vittu tässä. Vittu. Kyllä se nyt niinku heittää mulle noin tinkrimponeet ihan kovaa tahtia. Ja aina mä luulen, että sieltä tulee, että hei, sä löysit itelles juttuja. Heitetään pislaamat pois. Mä käyn B4:ssä. Ja toivon, että se tyrantti ei nouse ylös. Katso, jos vaikka Veskerillä olisi se viimeinen diski. Mä löysin sen avaimen sieltä, niin miksei sieltä löytyisi sitä diskiäkin. Jos olisi tilaa rummulle, ostaisin varmaan sellaisen 700 euro paukku, että saa kerralla hyvät. Kyllä siihen melkein saa sitten tonnin laittaa. 700 saa just... No siis 700 saa varmaan... En kyllä tiedä. Tyrantti on lähtenyt kävelemään. Onko Veskerikin lähtenyt kävelemään? Nope, Veskeri. What a miserable death. Aivan. Control device for this room. Ei ollut täällä. Jos käytettynä ostan, niin sitten... Niin. Tietenkin, jos käytettynä ostaa. Toisaalta mä joutuisin todennäköisesti hommaa sähkörummut, ja niitä ei kannata oikein käytettynä ostaa. Ennemmin kysyn niiltä, jotka tietää niistä jotain. Joo, varmaan kannattaa ammattilaiselta. Joltain, joka niinku oikeesti käyttänyt niihin aikaa niin helvetisti. Mut siis se 500 saa varmaan Thomanilta jotkut Roland TD50KV muistaakseni hyvät, kun kävi kerran testaas. Corpse is laid here. Okei. Okay. This place seems to be a morgue. Ai, mikä tota paljasti sen? Olis ne nää kaikki ruumiit tässä vai? Ei jumalauta, 7 tonttua se kyllä vaatii. Lähinnä siis Tuomanelta jos tilaa, niin Millenniumit T-kaupastahan taisi saada 100 sähkörummut. Joo, ihan varmaan saa, mutta siis jotkut 500 milleniumit, niin kyllä niillä soittaa, mutta ne ei kestä sitten kovin pitkään. Mä nimittäin hommasin aikoinaan milleniumit ja muutamat asiat siinä pikkuhiljaa rupes hajoo. Ihanan kallis harrastus, joo. Mistä vitus mä löydän se sattuu? Nothing special. Ei selkeästi. No, mennään takas yläkertaan. Täällä on Black Pantheran akustinen setti. Mulla ei tällä hetkellä mitään. Fuck this noise, mä en jaksa leikkiä näidenkaan. Mä oon pikkuhiljaa käynyt. Ai. It's over, Barry. Wesker's dead. Is that so? Is that so?
This is my last wish. Please give this photo to my family. Will you? Sure. Forgive me, Jill. Siis tästä puuttuu selkeästi musiikkina toi Best is yet to come. Tai sitten se, mikä se on Sniper Wolfes. Mä vittu muistan se. Enclosure. Baddest picture. Cool. Something is written on the back of the picture. My dearest Moira and Polly. Polly. I hope you will grow up to be a strong and beautiful woman and help to cheer up mother. Your father will be watching you all from heaven. Spoiler, Barry ei ole kuollut. Itäläisellä oli kivana kitaraseinä. Kalliimpaa tulee pikkuhiljaa, jos tulee sopivaa vastaan. Kaverilla on tai oli Zildjianin Color China -pelti. Ehkä parhaimman kuulonen oma korva. Ne on vähän. Mistä tykkää? There's a ladder. Will you climb it? Kyllä. Mikä ette? Oh. Näköjään tässä vaan piti mennä taaksepäin. You have used the master key. Aivan. Mut mihin mä tarviin se? Mä en nyt oikein vittu pysy kärryillä. Olisiko siellä vitun MO-ovessa ollut jotain hyödyllistä? Pitäisikö mun vastaa sille? The battery is still charged. Okei, ei vastata. Combine. What the fuck is this? Vitu random akku vaan löytyy maasta. Ei mitään, mä otan sen mukaan. There's no reaction, it has no pop. Really? Siis mitä? Oot sä vittu tosissas? No niin, mä jo ajattelin. Chillillä on tommonen tonni seteli ilme. Tää on ruveta soittaa kitaraa, joka pitäisi ostaa Rocksmith. Osti joskus 100 Stagging Stratocasteria vahvarin mukaan. Ajattelee, että setillä pääsee alkoon kyllä. Sanotaan näin, että mitä tässä vuosien varrella harrastanut, niin voi. Niin olisi voinut kyllä ostaa hyvän auto. Mhm. Mitäs täältä löytyy? Will you take the flare? Nää, mikä ette? Voinko mä käyttää sen? Wow! Chillki on sellainen, että not amused. Hetkon, tää ei voi vittu olla tässä. Roland TD17KL, 855 euroa. Mut se kestää ja sille voi saattaa pitkään. Siinä on kai midi portitkin, niin se on ihan ok. The fuck? Eikö tää vittu tässä ollu? Ei tää voi tässä olla.
Mid output. Noni. Se on hyvä. Ei tää vittu voi olla tässä. Vau! Wow. Oli muuten paska loppu. Mä veikkaan, että mä sain jonkun huonon lopu. Ihan kun tosta puuttuis... Ihan kun tosta ois... Sit vielä se jätkätarina. Ei tää... Siis se on täysin sama peli. Sulla on vaan vittu kaks slottia vähemmän. Ei tää oo mikään Resident Evil 2. Sulla on kaksi, siis se on periaatteessa hard mode. Ei siinä ole käytännössä melkein mitään muutosta. Vähän vaisu on kyllä. No ehkä joo vähän. Vähän niinku puttu lopputaistelu. Puuttuu lopputaistelu, puuttuu... Opening theme, terror, wow. Ending theme, still dawn. Mitä vittua? Director Mikami Shinji. Se on tainnut tehdä joskus jotain muutakin. Jääs täällä peli läpi. Missä sit paskimman loppu? Siis tää oli niin antiklimaattinen loppu kuin olla voi. Todennäköisesti tää pitäis vetää sitä johonkin alle 5 tuntia tai vastaavaa. Täälläkö GG? Täällä GG:t. Joo, siis mä sain jonkun huonon lopun tässä. Ja mulla ei vittu mennyt mitään käydä. Pitää tsekata vuodesta loppu. Total time 627. Number of saves. Mun pitää melkein katsoa jostain merkkari. Ellei sitä oo sit tää vittu director's cut, mikä on just tällainen niinku, että haista vittu. Sellainen. Sanotaan näin, että en oo kovin tyytyväinen tähän tällä hetkellä. En ole tyytyväinen tähän en yhtään. Mut ei sitä aina saa sitä mitä haluaa. RE2 perään. Ei kun nyt on Raffle. Raffle. Seuraava peli oli Ghost in the Shell. Onko se Ghost in the Shell vai Ghost in a Shell? Jompikumpi. Nyt räflätään, että mitä peliä me pelataan Ghost in a Shellin jälkeen.